Ja se on morjesta. Tervetuloa uuden YouTube-videon pariin. Tällä videolla lähdetään Kouvolaan ajaa rallycrossia. Lauantaina Starletti jäi tonne pussin kyytiin ja eilen keskiviikkona nappasin sen pois kyytistä ja pistin tohon nosturin päälle ja äsken kiristelin siitä vähän tukivarren pultteja ja kartaanin pultit taas ja kattelin vähän paikkoja kuntoon ja seuraavaksi pistään työkaluja kyytille ja Starlettia kyytille ja katsotaan millainen video tästä kehkeytyy. Ei mitään, tervetuloa videon pariin. Juuso tuli vähän jeesaileen kiinni kyytiin laitoon. Huomenta. Perjantai-aamu ja kello on hiukan yli 7. Heräilin tossa. Tänään on vapaa päivä tai pekkaspäivä töistä. Heräsin oikeastaan kun työpuhelimeen kilahti sähköpostia. Mutta ei mitään, se on ihan hyvä. 7 pitikin heräillä ja lähden käymään tuossa kaupassa ja haen vähän eväitä reissuun ja aamupalatarvikkeita huomisaamulle ja eipä siinä. Tästä se taas lähtee Kouvolan kisaviikonloppu käyntiin ja katsotaan kohta kun rupeaa 9 aikaan tulee huoltomiehiä paikalle, että mitä niitten on mietteet. Kauppatavaroiden purkua jääkaappiin vähän tosta. Kaikenlaista evästä tarvii olla. Tuomisto Henkka meinasi tehdä meille siipiä tänään ehtoolla, niin otettiin vähän Poppamiehen blue cheese kastiketta ja Kermasen viiliä. Ja voita, ettei tarvitse kitistä, kun paikat nitisee. Leipä, ruisleipä, siihen luotetaan. Sitten vähän suolakurkkujakin tosta. Oikeastaan tänä vuonna on ollut Kivikylän kasleri ja ulkofilepiivi, niin se on ollut tämän kesän juttu tästä meidän hommista. Sitten ollaan keitelty uusia pernoita, mutta sitten ei pääse Niina lähtee reissuun mukaan ollenkaan, niin ostin punalappusia valkosipuli-kermaperunoita, niin mä saan nyt korvata perunan muodon. No, perjantai-ehtoolle karkkia vielä. Lauantai-aamulla juustua. Sitten tiskiharjankin saa joku tiskata kahveenkeittiä. Juotava, syötävä jogurtti. Maitua. Ja tuoremehu. Karvoselta tulee vielä Italian salaattia sponsorina. Ja mitäköhän moni se tuomisto tuo niitä siipiä. Ja mulla on tuonut muuten eilen ruokatauolla ostin vähän jotakin nakkeja. Niin grillaillaan niitäkin. Semmoisilla eväillä kaupan käynnissä. Tuossa on muuten patterit tuohon tankkauspumppuun. Ei mitään, ruvetaan starttailemaan. Kouvolaan. Mitkä Karvosen mietteet? Joo. Viime vuonna oltiin ja jäi vähän lyhkäiseksi ajot siellä. Tuli vähän soppaa, venttiilisalaattia. Sitä tuli taas Ratamisen lyhkäinen lisärenkki. Ei lukeudu meidän suosikeihin. Ei lukeudu meidän suosikeihin, mutta mä oon ratkaissut tämän dilemman nyt. Jaha, onko sä tehnyt jotain taktikointia? Ei käydä ollenkaan. Oon tehnyt taktikointia, että meillä on ollut se ongelma noissa alkuedissä, että kun tahdotaan jämähtää hitaammin ajavien taakse, niin kuljettaja ottaa parempia lähtöjä, niin tää on sillä ratkaistu. Selvä. Mitäs Henkka tekee Jalasjärven jälkeen taas comebackin rallycrossin varikolle ensiesiintymisen jälkeen? Sä juo hummaa. Sä et ole mitään muuta kuin voittanut rallycrossin. Mitä joku hävittävä? Ei mitään, odotellaan vielä Mikko, niin päästään lähtemään.
Ja kusitauko. Mitä? Mä luulen, että toi noro ei tuu enää sieltä laatikon päältä, mikä tuolla sinä on. Ei siellä mitään noroa. Vähän vuotaa öljy. Tultiin käymään Kuusella ja laitetaan live-video pyöriin, että saa kansalle viihde. Kangasalla. Vähän tiputtelee öljyä, mutta Kallion Jussi sanoi aikanansa, että siellä ei oo öljyä, jos sieltä ei tuu. Käytiin tämmöisessä busbaarissa burgerilla. Oli muuten hyvä setti tääkin. Oma pikku ongelma nyt, kun tässä on pieniä tommosia sähkötekniikka-ongelmia, niin täytyy ladailla vähän akkua, kun inverteri vähän haukkasee virtaa ja oli koko matkaan tuolta lähteistä ollut sillä, että akkulatari lataili tuolla inverterin kautta, niin ei mennyt ajossa akku tyhjäksi, niin ladaillaan noita akkuja vähän ja päästään ehkä kohta jatkaa matkaa. Miltä vaikuttaa? Päästäänkö ikinä Kouvolaan? Kaikki aikanaan. Sillä tavalla, missä jäniksin siellä salilla. Tosiaan oli toi laturi ollut päällä tuolla koko matkan kun tultiin niin inverterin kautta, niin koitettiin keksiä ikiliikkujaa, mutta ei vittu onnistu. Se on ihan hyvä, että lähdetään 9 aamulla liikenteeseen, niin päästään perillekin joskus. Valot. Joo. Joo, hyvä. Pistetään heti kiinni. Oliko siellä bensaa, kuinka tarvitko tankata? Se on sen sprintin jäljiltä, että ei varmaan oo. Niin pitkä se pätkä 6 kilsaa, niin ei pidä se. No niin, auto on leimattuna ja jätkät rupes heti ruvaa. Eiväskö sprintin jäljiltä vähän bensaa lisää. Ja settiä tänne alkaa pikkuhiljaa väkeä tippuu. Varikko muotoutuu tästä valmiiksi. 5 alkaa testisettingsit ja ruvetaan päästä. Käytiin siinä Tuomiston kanssa Pohjolan Samun kuvankauniilla 740 hakemassa vähän inkaarikameraa vaijeria Tokmannilta ja pikkusen vissyäkin vielä jätkille. Ja mullekin siis tosi. Aika pian alkaa testisettingsmähinät. Siinä tuossa joku noista. Leveäpäin. Lataa. Sitä nyt tohon vielä, kun siinä on valmis. Vähän niin kuin niin. No, tää on kyllä toi puskuri jo kypsä. Otetaan tarkkuutta siihen joku iso päin. Katsotuskortin kanssa, kun ne pisis lähtänä lähtee. Siellä pysyy sieltä. Sitten teippiä vaan. Mites toi?
getting this season is that if you're not on it or you don't have at least one great run, you're not going to do, you're not going to do, and you're up against the best in the world. And there's a whole big melting pot of them here from all sides. There's 23 nations represented. There's over 23 national championships represented. I think there's 16 champions on the grid. So 16, so it's tough. 55.5 for Michael Reinhardt, 17th position. And as I mentioned, I think he's just going to have to take that as a zero and go for broke on the second run. Yeah, certainly so. It's tough out there. It is tough, and you know what? I think when we came here 6 years ago, things were a lot different, as you mentioned earlier. Beginning of the broadcast, Viimeisen päälle riftinkin katsomaan. It's so tough. It's hard to get it done. We go back to the start line. Adam LZ, representing the US of A, sits on the start line. Incredible. 2JZ power BMW. E36. He's been looking good. Jaha, alkaa Kouvolan varikko hiljenemään. Hiljasta alkaa olemaan muutenkin. Hyvää yötä. Moro! Sano jotain kaunista kameralle. Mä vihaan noit vehkeet. Oli Karvosella kävely pikkasen mallilla. Vähän kaineeseen, että vettiin niin limitistä. Mä katselin, että eilenkin oli Joosu. Eikö se ole siellä? Se meni siinä ojalankaan. Tää vaihtuu tälle puolelle. Siis ihan vähän on. Niin on. Tosta näkee, kun on. Vanakoppasella eskortilla. Sen jälkeen Aaltonen oli pitämässä kakkospaikkaa. Saako pidettyä? Lehtisen Niko tuli haastamaan, mutta ei tainnut ehtiä ihan ohitse siinä kohtaa. Salosen Aku on nelospaikalla, kun tullaan tuolta Hyppyristä Lantamutkaan. Ja Rauli Ikäheimonen pitää kärkipaikkaa. Hänkin on muuten rallycrossin ensikertalainen. Jokkista on kyllä ajanut pitemmänkin aikaa. Lehtisen Niko lähtee lisälenkille. Nikohan voitti Hyvinkäällä tämän autocrossiluokan kisan tänä vuonna. Se vuosi oli tuloton kauppi. Nikokin lähti tommonen kruunu tuon kilpailunumeron vieressä. Tässä on mulla jästää. Minkä takia? Anna. Siinä oli ihan hyvä vauhti varmaan. Joo, ei ollut mitään. Ainoa mikä hidasti tietysti toi eka mutka vähän siinä alhaalla, että kuka menee, mistä menee. Pääsi aika hyvin tyhjää ajaa.
teki sitten jotain yksinänsä. Jäi niin tolkuttomaan. Oli aika lähellä, ettei kipannut. Tuli sekin videolla. Täällä on vähän huonompi kuvata ulkokuvaa kuin muualla. Häh? Ei oo zoomia ollenkaan. Niin, ja sitten pitää kuvaa saakelin kaukaa. Jalasjärvellä pääsi sentään ihan radan viereen, niin näkee vähän sillain fiksummin GoProllakin. Siinä oli kuitenkin 2 nopeeta. Hyvä setti oli. Mä laitan inkaarin kiinni. Ei vikalla kierroksella meni liian lujaa. Käydis me ylämäkin oikein. Että semmoista ajosilmaa varmasti löytyy jo ihan entuudestaan. Kyllä joo, ja se on kuitenkin lajina niin lähellä rossia. Ja nyt tulee ikäheimosen rolle lisäleikille. Kuten pitäisi tulla 3 muukin tai 2 muun. Vainikka on siellä jo käynyt. Ja ei saata tulla ja ruutulit suhteen. Näin keinosta tuulesta on ikäheimonen sillä ajan kanssa. Ja parantaa niin ikään omaa Ahvonen. Ai, meneekö sinne sitten Rajala? Ahvonen saa kyllä. Toi oli hienosti haistettu toi eka mutka Ahvoselta, ei muuta kuin kärkeen. Lehtinen menee 2. Oskari Laine otti 3. paikan, kun mentiin tonne Ylämäkeen ja on sen pitänytkin. Olli Ylihellä on 4. paikalla. 5. on Rajala ja 6. on Vainikka. Ja Lehtinen lähtee lisälenkille, mutta ajautuu siellä vähän tonne nurmikon puolelle. Ei ole ihan optimaalisin veto tolle lisälenkille, mutta toisaalta nyt on suoritettu. Joo, ja oli mielenkiintoinen ratkaisu. Pikku riski ehkä mennä tossa vaiheessa, mutta pääsi tohon niin kuin Ylihellä neelle. Siinä mielessä niin kuin onnistu, vaikka pikkusen meni leveäksi toi tulo tonne. Mikä on aika mielenkiintoinen paikka, kun tullaan tuohon lisälenkille, niin toi vaturi, mikä tulee tuon nypystä, niin se keventää sen ja haastavaa ajetta. Vähän pitää ottaa riskiä tuossa. Niko Lehtinenhän tuolla Hyvinkäällä autokrossiluokassa niin alkuerien jälkeen oli C-finaalissa ja sen jälkeen kiipesi aina A-finaaliin saakka ja voitti koko luokan päivän päätteeksi. Nyt kävi Ahvonen lisälenkille ja tämähän toto heti Lehtisen Laari. Lehtinen nimittäin tuli siinä Ahvosen eteen. Joo, se oli tohon niin kuin edelle, mutta Siellä on tosiaan seuraavaksi Oskari Laineen päänoska tavoitteena.
suunnittelussa. Laine lähtee nyt lisälenkille ja nyt katsotaan mitä tekee sitten Starletti kaksikko eli Lehtinen Ahvonen, mutta kyllä pitäisi kevetä tuossa vielä Laineen eteen. Ja Laineen meinaa ajautua vähän leveäksi ja menettää siinä sen kolmospaikan sinne, mutta Vainikka ei ole vielä käynyt lisälenkillä. 2 kierrosta on matkaa maaliin. Lehtinen Ahvonen, Vainikka, Laine, Ylihellä ja Rajala on marssijärjestys. Vainikka lähtee haastamaan Ahvosta, mutta Vainikalla pitäisi kyllä olla sitä kulkua vieläkin enemmän, koska se on se lisälenkki ajamassa. Voihan se olla, että yrittää hiilottaa ajovirhe. Niin, toi on vähän tekemätön paikka. Lisälenkin ajamassa, niin sitten ajat kiinni ja päästä ohi. Ja tää on kyllä niin tasainen tää lähtö, ettei tossa... Ja B-finaali. Ja Vieli tulevat tietolla pyörälläkin, saattaa ehkä huimata kabiinissa itseäkin. Lehtinen muuten vähän saavutti tuossa, kun Ahvosella oli. Ruutulippu on valmiina ja nyt ruvetaan jakamaan jatkopaikkoja autoklassiluokan A-finaali. Ja 4-9 Niko Kauppa. Jees, Kouvolan rossit ajettuna. C-stä nousin B-hen ja B-finaalissa oli aika kelvollinen lähtö. Vähän ehkä nyykäs. Sitten siinä tuli vähän osumaa eturivin miehillä ja pääsin siitä 3.–4. ja vähän möhlin lisälenkin. Lähdin Ahvosen perässä kiertämään sitä ja sitten en päässyt Ahvosesta ohittamaan ja sitten joku aivopieru vielä tuolla viimeisessä jyrkässä mutkassa pyörähdin, niin tuli pari ohitta. B-finaalin viimeinen, mutta eipä se. Ei ollut nousuun mahdollisuutta, niin se nyt meni näin. Ei mitään, Starletti on ja Honkajoelle. Ja pistetään vehkeet kyytiin ja lähdetään kotiin päin. Ja nyt on tullut ajettua ainakin Kouvolan rataa ympäri vähän enemmän, niin ensi vuonna sitten on ehkä vahvempaa suorittamista, kun hiukan tietää kuinka tää kuuluu suoriutua. Vielä loppumainintana, niin ehkä vähän meikäläisen alusta loppuu täällä kesken, että muutaman kerran oli tosta aika katkolla tuolla suoran päässä, että nousi 2 pyörälle rajusti, mutta ei mitään. Katsotaan, keksitään jotain uutta. Kiitos kun olit videolla ja painat tilaa ja tykkää ja seuraa Instagramissa ja tilaaminen on tärkeää. Se on moro. Moro. Seuratkaa Instagramissa.